peräti 6 ammattinyrkkeilyn SM-ottelua urallaan tähän mennessä. Kakkosena muuten tuolla listalla Tony Halmen 4 SM-ottelulla. 2 hyvin iskuja kestävää, ei mitenkään erityisen nopeaa, mutta kuitenkin yritteliästä nyrkkeilijää tässä kohtaavat toisensa. Kumpaakaan ei kovin helpolla kesken lyödä ja melko todennäköistä on, että täydet 4 erää tässä nyrkkeillään, mutta raskaita laakeja varmasti jaetaan. Joo, Timo lähti ihan hyvin. Hyvällä temmolla. Oho, hyvin osui. Upottaa hyvä oikea saman tien siinä Cieslakin vasemman käden yli. Cieslak lähtee hakemaan kostoa. Cieslak on, mitä olen häntä nähnyt, niin tuollainen puolalaistyylisesti ottelee etukumarassa asennossa, tykkää koukkulyönnistä ja pyrkii paljon kehässä eteenpäin. Joo, ja ihan kokenee ja hyvin osaa olla tuo Cieslak, että se on aika vahvan näköinen kaveri. Ja pari kiloa myöskin painavampi kuin Timo Laine tänään, eli pieni etu vieraalla siinä. Joo, tästä voi tulla aika tiukka matsi. Katsotaan, hyvin Timo osuu nyt. Hyvin Timo aikanaan, silloin oli aikanaan vähän, lähti liian hitaalla temmon liikkeelle. Nykyään se on saanut vähän itsestään enemmän irti. Joo, lähti saman tien siinä vähän ravistelemaan vierailijaa ja Cieslak on kyllä saman tien valmis vastaamaan tähän tanssiin kutsuun ja paukuttelee omia vartalokoukkujaan. Joo, että tässä on myös se Timppakin otellut paljon noita pitkiä matseja, mistä tietysti tempo on niinku ihan erilainen ja tässä on 4 erää vaan, niin tää on siinkin mielessä vähän eri juttu. Pitää olla koko ajan. 4-eräisessä ottelussa ei kärsi hävitä kuin 1 erää, muuten se on ratkaisematon, jos ei lattialyöntejä nähdä. Niin joo, se on kyllä pakko olla. Ja ei voi yhtään erää antaa turhaa kaverille. hyvin osuu toi Timo Laine oikea. Joo, se hyvin tulee kyllä. Kyllä Timppa on tätä mun mielestä vienyt, vaikka ei ole mitään hätää. Pikkasen puhtaampia osumia siinä Laineella ollut tähän mennessä. Cieslakilla sitten vuorostaan toi, että hän pyrkii tulemaan eteenpäin ja ottaa tuota keskikehää. Timo Laine on lyöjänä tommonen aika raskas kätinen, sellaista terävyyttä häneltä ehkä vähän puuttuu, että tämä mies ei erityisempi tyrmääjä ole, mutta hyvin harjoitellut kaveri, fyysisesti vahva jätkä ja sillä tavalla tulostakin on syntynyt. No ja Timo on aina, siihen on vaikea osua, itsekin sparrannut satoja eriä Timponkaan, niin siihen on vaikea päästä semmoisia puhtaita osumia osuu. Ja se on muutenkin hyvä iskukestävyys. Niin. Joo, se iskun kestävyys, siinä tulee Cieslakilta kova oikea, suoraan Timo Laineen leukaperiin. Suomalainen lähtee saman tien hakemaan kuittausta ja aika tasainen erä. No joo, pakko sanoa, että Timo vei alkuun, mutta Cieslak jo hoiti tämän lopun, et en osaa kyllä nyt sanoa, että kumpi tämän vei. Aika hyvin osu tuossa lopussa, et en tiedä, katsotaan tuleeko hidastettuna. Siinä osu kyllä. Ristiinlyöntitilanne siinä, johon Laine lähtee mukaan. Ja se oli kyllä tosi paha. Hyvin Timo otti sen. Niin kuin sanoin, niin jos noita Timo Laineen ominaisuuksia nyrkkeilijänä miettii, niin kyllähän se iskun kestävyys on se, joka on mahdollistanut tämän pitkän nuran. Laine on otellut ihan maailman tähtiäkin vastaan, Fedor Chudinovia ja muita. On hävinnyt keskeytyksellä muutaman kerran, mutta ikinä häneltä ei ole valoja lyöty sammuksiin, että käsittämättömän kovapäinen mies on. On joo. Voittanut SM-otteluissa Janne Forsmanin muun muassa aikanaan. Kai Kauramäen. Kyllä joo, keskisarjaottelu, vai oliko ylempi keskisarja sillä kertaa? Keskisarja taisi silloin olla joo. 2011 muistaakseni. Joo, hyvin muistettu. Toista erää mennään. Itse otteli sama sillassa silloin. Niin.
Mitäs nyt kävi? Taitaa olla tuossa hanskan teippauksissa jotain, sitä jo ensimmäisessä erässä vähän katseltiin, mutta matsi pääsee jatkumaan. Laine poimii nopealla vasemmalla osuman, mutta sillä ei ole vaikutusta Cieslakiin, joka ryntää eteenpäin, ajaa Lainetta tonne kulmaukseen. Laine ehkä vaanii sieltä vastaiskupaikkaa, mutta joutuu tässä kuitenkin vähän maata kaverille antamaan. Ja hyvä suojaus Cieslakilta siinä. Aika tasasta vääntöä kyllä. Kahden kokeneen raskaskätisen miehen läiskettä tämä on. Ei saisi jäädä liikaa tonne köysiin. Pitäisi kiertää pois nyt lujaa tuolta. Laine on toisinaan otteluissaan tehnyt kyllä tuollaisen ihan taktisen valinnankin, että antaa kaveri hönkiä päälle, vähän perääntyy ja yrittää sieltä sitten vastahyökkäyksiä, mutta Cieslak ei ole ihan helposti tässä narutettavissa, ja jos kaveri antaa siitä poimia ilmaisia osumia, niin se voi kostautua kyllä. No on, ja kyllähän yleensä nuo erävoitot menee kaverille, jos tuossa pitkään makailee tuo köysis ja ottaa iskuja. Hyvä yritys vasen oikealla Timo Laineella siitä. Aivan ei kuitenkaan tähtäin ole kohdallaan. Seuraava tulee napakammin. Oi, hyvä. Hyvin osuu Laine tuolla oikealla. Joo, hyvä toi vasen oikea Timolle. Mutta sama löytyy Cieslakin Joo, molemmat tulee sieltä vuorotelle kovaa. Tuohon olisi hyvä päästä nyt molemmat lyö vähän vuorotelle tuohon, jos toinen on suojauksessa. Et siihen kun pääsisi lyömään ristiin jompikumpi. Niin... Joo, toi oli hetken verran sellaista vanhaa Jan brittiläistä herrasmiesnyrkkeilyä, jossa jaetaan lyöntivuorot. Joo. Nyt kannattaa ottaa vuoro sitten pysyvämmin itselle, mutta Cieslak ottaa tässä kyllä aloitteita ja takoo Lainetta vartaloon. Laine vastaa oikealla korvalliselle. Hyvä tahtista nyrkkeilyä. Joo, tässä on menty kyllä tosi kovaa. Laine runtaa vasemman ja oikean perille. Cieslak moukaroi vartaloon. Siellä jälleen Cieslakilta hyvä oikea tonne. Laine vastaa omallaan ja aivan tuimasti lyödään viimeiseen kongiin saakka. Joo, tässä kyllä molemmat lyö niin paljon kuin lähtee. Tosi hyvä. Tai yleensä ainakin tykkää tämmöisestä ottelusta. Ja yleensä Timo Lainekin tykkää. Voittaa useammin kuin häviää, mutta varmasti viihtyy tuossa iskusodassa. Vähän sen tyylinen ottelu, että tässä saattaa pistetuomareiden makuukin osittain ratkaista tämmöisen. Laine osuu ehkä silleen puhtaammin rystypinnalla silloin kun lyö, mutta Cieslak tekee enemmän töitä ja keräsi toisessa erässä enemmän osumia. Siltä ainakin tänne saakka näytti. Joo, kyllä tää on ihan vähän vaikea, aika tasasta ja katsotaan tietysti kotikehässä aina pieni etu, mutta en osaa sanoa nyt miten on mennyt, mutta 2 erää vielä jäljellä. Adam Cieslakille tämä on jo 7. ottelu tänä vuonna, eli erittäin aktiivinen tekijä hän on ja sen kyllä näkee kaikesta, että kehä tuntumaan hyvä. Ensimmäisen puolen minuutin aikana, jossa Laine vähän ravisteli häntä hereille, niin puolalainen on kyllä ollut täysin palkein mukana tässä ottelussa ja ottaa keskikehän hallinnan myös tähän 3. erään alkuun. Laine nostaa kädet korkeaan suojausasentoon, antaa siinä vartalon tauttavaksi ja Cieslak kiittää. Ja kova oli myös Laineen vartaloisku, saa siinä Cieslakin irvistämään. Joo, nyt on Cieslakki vähän pystyy pitämään kovempaa tempoa tuossa. Sieltä pitäisi pystyä lyömään väliin. Cieslak laittaa koko ajan kinnasta ilmaan, häiritsee tällä tavalla Timo Laineen vastahyökkäystyöskentelyä. Joo, nyt ei ole. Sitten Laineen rynnäkövuoro. Näyttää olevan vähän Timo pikkasen puuskuttaa jo, tuossa on ollut aika kova tempo.
Ja noin vartaloiskot, mitä kaveri on jakanut, niin täytyy tuntua niinkin kovakuntoisessa miehessä, kun Stadin malli on. Joo, kyllä. No, nyt tuli vähän tuonne korvalliselle. Ja Laineen nyrkkeily vähän tuollaista, tavallaan yksinkertaistahan se on. Korkea suojaus, tommonen paketti ja sitten vastaiskujen kautta yrittää sieltä tulla ja näillä fyysisillä ominaisuuksillaan ikään kuin kääntää ottelua edukseen, mutta nyt on löytynyt kyllä sellainen koetinkivi vastaan, että helppoa ei ole. Joo, kyllä Cislak tätä erää on nyt vienyt selkeästi. Pystyy pitämään niin paljon kovempaa tempoa, vaikka ei sekään mitään pahoja osumia ole osunut, mutta Timo vähän yrittää nyt turhan väkisin, että pitäisi Cislak lyö selkeästi tommosia muutama kevyt ja sitten yksi kova vartalo. Timo yrittää nyt lyödä jokaisen lyö niin paljon kuin lähtee, niin ne on aina kuluttaa ja eikä niissä harvemmin mitään sen suurempaa voimaa silloin. Joo, se vähän on tommonen, että joka lyönnillä kunnaria haetaan nyt. Joo. Ehkä kertoo myös siitä väsymyksestä jossain määrin. No joo, siis mustakin vähän tuntuu, että kun ei ne tyrmäykset, ne ei koskaan tuu silloin, kun sä yrität lyödä kovaa, eikä ne tuu kovaa silloin. Että Cislakilla ainoastaan 3 tappiota ennen täyttä aikaa urallaan, kiertänyt kovia vierastehiä. Hyvin osuu siellä Laine, vartaloon osuu vasemmalla, Cislak vastaa samalla mitalla ja sitten isketään taas tuimasti. Ja yleisö herää täällä. joo, se oli hieno erän loppu. Tää oli kyllä Cislakin erä, ei voi mitään Timo oli niin, löi sen verran vähemmän tossa. Että raju otatus viimeisillä sekunneilla. joo, siinä lyötiin aika kovaa ristiin. Katsotaan, näkyykö hidastus. Joo, siinä. Cislak on sen pikkusen nopeampi noissa tilanteissa. Joo, se on selkeästi. Se tekee ihan hyvin, ottelee, lyö tommosia rentoja monta 3-4 lyöntiä ja sitten tulee yksi kovempi. Hyvä matsi, tätä voisi katsoa vähän pidempään, harmi kun tää on vain 4 eräinen. Ja kävi tässä ottelussa miten tahansa, niin Cislakhan voisi tulla Suomeen seuraavaksi haastamaan Tomi Silvennoista, joka nähtiin eka-ottelussa esimerkiksi. Joo, kyllä varmaan. Takulaisnäkemistä siinä. Näkemistä on vielä tässäkin kamppailussa melkein 3 minuutin verran. Nyt ratkotaan sitten viimeistään tämä ottelun voittaja. Pistetilanteesta sitä on vaikea sanoa mitä varmaan tällä hetkellä. 2 ensimmäistä erää olivat niin tasaväkisiä. Cislakilla on tällä hetkellä kehässä ote. Laine perääntyy tuonne köysiin. Hakee sieltä sitten paikkaa vasta iskuilleen. Ja tohon vasen oikeaan siihen hän luottaa. No, nyt pitäisi saada tää erä kyllä taisteltua tää voitto tästä, niin sit en tiedä miten ne 2 ekaa erää meni, en ole varma, mutta no niin hyvin kyllä Timo nyt taistelee tossa. Kyllä joo, löysi uutta energiaa tähän ja tietää, että tästä on nyt kaikki pantava peliin, että voitto tulee. Ja myös Cislak tietää sen, että vieraskehässä ei voita, jos on niukasti parempi. Hänelläkin motivaatio painaa täydellä höyryllä loppuun saakka. Laine pysäyttää Cislakin rynnistyksen siinä vasemmallaan. Ja uusi komea vasen perään. Erän jälkimmäiselle puoliskolle kallistutaan. Väsyneiden 2 taistelijan vääntö jatkuu. Se jatkuu armottomana. Siinä ei ole virheisiin varaa. Joo, nyt alkaa molemmat olemaan vähän ollut sen verran kova tempo. Niin. No niin, hyvin tulee sieltä. Laine riuhtoo hampaa tirvessä molemmin käsin. Aivan ei puhdasta osumaa saa siinä puolalaiseen. Ja kyllä on melkoisia ristiinlyöntitilanteita jatkuvasti. Joo, no nyt on kulma auki. Oi. Ei ole paljon jäljellä. Tuskin ehtii kamppailuun vaikuttaa, mutta jonkinlainen vekki siellä on Timo Laineella tossa. Taitaa olla oikean silmän päällä.
Joo, molemmat osuu välillä aika kovaa, mutta ei tossa enää... molemmat on niin väsyneet, että ei ole enää semmoista voimaa, että en usko, että kumpikaan lähtee tosta ulos noista lyönneistä. Cieslak haluaa kuitenkin taistella loppuun saakka, kun Laine ottaa siinä irti, niin puolalainen ryntää sutena kimppuun ja takoo menemään. Laine ei anna periksi. 10 sekunnin kolahdukset ja vielä iskee Laine yhden vasen oikean ilmoille. Yleisö kiehuu ja kihisee, kun tämä kamppailu tulee täyteen ja tuolla entinen urheiluministeri Sampo Terho taas sisältää aplodit kamppailijoille. Joo, tää oli kyllä, no ainakin niinku yleisöstä kuulee, niin yleisö tykkäsi tästä. Tää oli kyllä tosi vauhdikas ottelu. Et katsotaan miten menee. Tässä vielä noita hetkiä. Ihan ei käynyt selväksi, että missä se silmäkulmavamma tuossa ottelussa tuli, että oliko lyönnistä vai oliko päiden kolahduksesta, mutta sillähän ei pisteytyksen kannalta ole mitään merkitystä, kun kamppailu päättyy. Joo, ja mä itse asiassa katselen tossa, mä en tiedä missä kohtaa se haava on tuolla. Se tuo otsassa jossain. Joo, aika korkealla taitaa olla. Että... Joo, se on tossa noin, nyt ei paljon, ei hirveästi häiritse sitä. Näytti vaan, tuli sen verran paljon verta siitä, se näytti vähän aikaa pahalta. Timo Laine otteluissa ei yleensä joudu yleisö pettymään nähtävän osalta, eikä tälläkään kertaa. Hieno matsi. Joo, Timo vetää aina loppuun asti ja niin tänäänkin. Ja just toi tyyli, että leuka kestää ja siihen luotetaan, niin siitä ei välttämättä neurologit tykkää, mutta nyrkkeilyyleisö tykkää. No joo, kyllä siinä muutama kova koppi tuli otettua, mutta ihan hyvä matsi. Varmasti jonkinlaista hajontaa on tuolla pistetuomareiden papereissa tämän kamppailun osalta, ja kun 4-eräinen ottelu on, niin pisteet ovat varmasti niukat ja sen takia niitä hetki laskeskellaan, mutta nyt on valmista kehäkuluttaja Koistinen tulee julistamaan tämän kamppailun tuomion. Hyvät naiset ja herrat, 4 kiivaasti kamppailun erän jälkeen menemme tuomareiden pistekorteille. Tässä ovat tuomareiden pisteet. Timo Juhani Hirvikangas 38-38. Mika Lindgren 39-37. Kai Pätilä 40-36. Ottelun voittaja enemmistötuomiolla. Your winner by majority decision. Hyvät naiset ja herrat, Adam Cieslak. Oikein meni, näin on sanottava. Joo, mä just mietin, että kyllä toi ratkaisematonkin olisi ehkä mennyt, mutta kyllä se taisi siinä voittaa. Kyllä no ainakin 2 ikaerää meni Cieslakille